Hei kaikille! Nyt mä ajattelin näyttää mun kampauspöydän ja sitten mun päivittäisen meikkirutiinin. Esitellään sekä mun kampauspöytää. Elikkä tää kampauspöytä on teetetty tähän ikkunan alle silloin, kun me tänne muutettiin. Ja tää on niin ihana paikka. Tää on mun lempparipaikka koko talossa. Tää on vaan mun paikka. Kukaan muu ei tässä pahemmin istu. Kabi joskus, kun se tulee kylään. Mutta tässä on niin kun ihana katsoa vähän ulos. Mulla on iso ikkuna tässä edessä ja tämä valo on ihan uskomaton. Tämä on superhyvä paikka meikata, laittaa hiukset, kun se valo tulee suoraan tuosta edestä. Mutta mäpä näytän vähän, millainen tämä on. Eli tämä on puuta. Tämä on aika pitkä. Mulla on tässä koruja ja sitten tämä mun meikkipeili. Toiselta puolelta tämä on ihan normaali, niin kuin näette. Ja toiselta tämä on ihan supersuurentava. Tässä pitää mennä ihan lähelle, että näkee. Mä sanoisin, että tämä suurentaa varmaan 12-15 kertaiseksi. Mä oon tuonut näitä peilejä Jenkeistä. Ja mä en ole Suomessa löytänyt näin suurentavia. Ne on semmosia 5-8, ne ihan pienet semmoset meikkipeilit. Mutta tämä on ihan huippu. Että mun oikea käsi. Ja sitten mulla on aina jaoteltuna, kun mä oon iltaisin yleensä aika väsynyt, niin ilta-aineet, mitä mä laitan iltaisin, ja sitten mitä mä laitan aamulla, ja siinä on muutama meikki. Sitten mulla on vielä tommonen isompi peili tässä, joka saa valot, eli jos mä joudun meikkaamaan, kun on pimeetä, talvisin aamuisin, ennen kuin mä lähden töihin, niin mä laitan noin valot. Ja sit mulla on noita mun hiusjuttuja tuolla. Mähän rakastan hiustenlaittoa, mutta niistä ehkä video myöhemmin. Ja sit mä näytän mun laatikot. Elikkä täällä on 3 laatikkoa. Tässä mulla on meikit jaoteltuna. Seuraavassa mulla on vähän tämmösiä hiusjuttuja. Ja sitten kolmannessa on kaikkea tuommoista, mitä mä tosi harvoin käytän. Mutta tämmösiä juttuja. Mutta lähdetään nyt meikkailemaan ja mä kerron samalla mun lempparituotteita. Mulla ei ole mitään semmoista lempparisarjaa meikeissä eikä itse asiassa ihonhoidossakaan, mitä mä käytän. Et mä vähän ostelen fiiliksen mukaan ja mä oon aika semmonen vietävissä, että jos mä näen lehdessä jonkun hyvän tuotteen, jota on mainostettu ja se on saanut hyvät arvostelut, niin mä kyllä meen kattoon sitä tuotetta, että mikä se on, että mua kiinnostaa. All right. Kaiken A ja O:han on puhdas iho, kun lähtee meikkaamaan ja oikeastaan mä oon kova puunaamaan mun ihoa, eli mä pesen sen iltaisin tosi tarkasti ja rasvaan. Ja laitan seerumin ja silmänympärysseerumin. Ja sitten aamulla mä pesen sen uudestaan. Ja sitten kun mä herään ja sitten yleensä vielä kun mä rupeen meikkaan, niin mä puhdistan sen. Mä puhdistan myös aina samalla kaulan ja tämän niskan. Varsinkin kun on pitkät hiukset, niin sinne sitä hiuslakkaa menee tosi helposti. Sitten mä laitan päivävoidetta. Mä käytän aika paljon Lumenen tuotteita. Mun mielestä Lumenessa on äärimmäisen hyvä hinta-laatusuhde. Ne on ihania tuotteita, että mä todellakin niin kun, mä tykkään Lumenesta. Ja aina kun mä rasvaan, niin mä aina rasvaan kaulan ja dekolteen. Sitten mä annan sen vähän kuivahtaa, se kuivuu tosi äkkiä. Ja sitten mä ostin just tämmösen uuden, mikä laitetaan meikin alle, tämmönen primeri. Mä ostin nyt YSL:n primerin. Mä oon käyttänyt mikä se oli? Se oli kans tosi hyvä. Apua, nyt mä en muista. Mä kerron, kun mä muistan. Mut se jäi mulle, mä en tiedä oikein mihinkä se jäi, mutta se on kadonnut se purkki ihan nyt. Elikkä tässäkin on varmaan ihan liikaa. Mutta mä taputtelen sen tänne meikin alle. Näin. Tätä mä en laita kaulaan.
Tämä mä laitan ihan kasvoihin vaan. Noin. Se kuivahtaa kans aika mukavasti tossa. No niin, sit päästään mun superlempparituotteeseen. Elikkä se on tämä CC-voide Lumenelta. Tää on mun mielestä super hyvä tuote. Mä oon käyttänyt tätä ainakin 4 vuotta. Gabi käyttää tätä. Ja mä oon jättänyt kokonaan meikkivoiteen pois. Mä oon ollut meikkivoiteen suurkuluttaja 15-vuotiaasta lähtien. Oppinut sen mun äidiltä. Ja hän aina sanoi, että meikkivoidetta naamaa, niin ei ole niin kalpea. Ja mut sit kun mä löysin tän, niin sit mä oon jättänyt meikkivoiteet pois. Eli tää CC-voide, tät on eri värejä. Niin tää on mun mielestä todella hyvä. Ja sit mikä tässä on hyvä, niin tässä on aurinkosuojakerroin 20. Niin tää on ihana. Ja tää on niinku nytten, mä oon käyttänyt tätä myös sunnuntaisin. Elikkä sunnuntaisin, kun mä oon kotosalla. Niin jos mä haluan vähän laittaa jotain meikkiä, tai mä lähden vähän ihmisten ilmoille, tai lapset tulee kyllä, niin mä vähän sipasen tätä, niin se iho on paljon tasaisemman näköinen. Mutta nyt mä näytän teille, mitä mä ostin muutama kuukausi sitten, kun Gabi meikattiin yllätyssynttäreinä tuolla Stockmannilla. Ja siellä oli tosi ihana nainen, joka Gabi meikkasi, ja hän käytti tämmöistä Sisleyn meikkivoidetta. Ja mä olin sitten tietysti mainoksen uhri ja menin ostamaan tätä, ja tää on tosi hyvä, että näitä on kuulemma eri ihoille, että mulla ei ole sama kuin Gabilla meikattiin, että mulla on niinku tämmönen aikuisen naisen meikkivoide. Ja mä tykkään laittaa tätä aina meikkivoidetta siveltimellä. Elikkä mä pyörittelen sitä kasvoilleni. Mä en laita sitä paljon, eli suht pieni annos. Ennen kuin mä laitoin meikkivoidetta silloin nuorempana naisena, parikymppisenä reilusti, niin laittoi tosi paljon aina tuotteita, että meikkivoidetta todella paljon. Mut nyt te, vaikka on ryppyjä, niin se ei mun mielestä yhtään auta se, että laittaa paljon. Laittaa niin kuin sillai sopivasti. Niin kuin huomasitte, paljon en laittanut. Ja sit mä laitan yleensä tänne kaulaan ja vähän vetelen tähän. Noin, häivyttelen sitä. Noin. Mä oon tykännyt tästä. Ja mä nyt käytän tämän purkin varmaan loppuun. Nähän kestää tosi kauan, nämä purkit. Noin. Sitten mun lempparituotet olette varmaan nähnyt tämän ennenkin mun videoissa. Eli tää on tämmönen Chanelin voidemainen aurinkopuuteri. Ja mä laitan sitä tämmöisellä isolla ihanalla siveltimellä. Tämä on ostanut viime keväänä varmaan. Sitä on ihan kivasti käytetty. Mä pyörittelen sitä kasvoilleni. Kattokaa, kun heti tulee semmoista niinku aurinkohehkua, semmoista niinku freshia hehkua. Näin. Mä laitan sitä myös vähän tänne kaulaan. Toki jos mulla on poolo, niin sit se poolo on ihan meikissä, mutta kyllä ne lähtee pesus pois. Mut mä en pidä niistä rajoista, että mä aina yritän häivyttää. Noin. Sitten mä otan tämmösen pienemmän, tämmösen pehmosen pienemmän siveltimen. Ja mä teen sillä vähän varjostuksia. Eli mä pyörittelen sitä tuolla ja etin ton kohdan, eli mistä poski lähtee vähän pullistumaan, niin mä vetelen siihen vähän varjostuksia. Näette hyvin ton kohdan. Noin. Sitten mä vedän tänne leukaluun alle. Eli nythän kuulemma mä luin, että on trendi se, että leukaluita yritetään ottaa esille. Ennen aina laitettiin huulet, oli se yksityiskohta, mutta nyt halutaan tätä leukalinjaa korostaa. Mutta tässä pitää olla tarkka, mä huomaan joskus kun mä meikkaan ja katson peilistä, varsinkin jos on pimeä, niin täällä on semmoset rajat, että se pitää kyllä häivyttää aika hyvin. Ja sitten mä oon kattonut paljon meikkivideoita, niin ne laittaa sitä aina tänne,
Tähän mä en niinku ihan niinku ymmärrä, että mikä niinku idea, laskeeko tämä niinku ryppyjä vai tota, siis mä en oikein niinku tiedä, mikä juttu tää on. Mutta mä nyt laitan sinne, kun mä oon katsonut tosiaan niitä videoita tuolta Instagramista. Siellä on paljon mun ikäisiä jenkkinaisia, jotka tekee meikkivideoita ja niitä on tosi kiva katsoa. Ne on tosi taitavia. Ne tekee yhdellä tämmöisellä niin kuin paletilla niin kuin koko naaman. Mutta tämmönen. Sitten poskipunaa. Mä tykkään poskipunasta. Mun mielestä se on semmoinen niin kuin reipas juttu ja iloinen ja pirtsakka. Että just silloin sunnuntaisin, jos tai kesällä, niin mä laitan sitä lumenen CC-voidetta ja sitten poskipunaa ja sitten kulmakarvat vaan geelillä ja huulikilto eikä mitään muuta. Onpas vähän kuivat nämä huulet. Alright. Mulla on Dioria. Mä ostin itse asiassa tähän ihan varmaan viikko sitten. Mulla oli ihan loppu se mun vanha. Siis se oli varmasti, olisiko ollut 3-4 vuotta vanha. Näähän siis, näitähän ei saa käyttämälläkään melkein loppuun. Mä ostin vähän tämmöisen persikkaisen sävyn. Ja tota niin, sitä mä laitan tohon poskipäiden korkeimmalle kohtaa. Noin. Vähän voi hymyillä itsekseen, niin ainakin löytyy toi korkein kohta. Noin. Joo, sitä mä tykkään laittaa paljon. Se on pressiä. Tämmönen. Ja sitten mallinen sivelli. Alright, sitten tota, mulla on tämmönen Sisleyn tota, peitevoide. Tänkään kanssa mä en oo ihan niin kuin sujut tai sinut, että kuinka näitä laitetaan, mutta mä oon nyt katsonut sieltä videoista ja näitä kuulemma laitetaan näin. Elikkä silmäkulmi tonne ja sitten tänne ulos silmän nurkkiin. Tuliko sitä nyt? No en sitä tullut yhtään. Pitää uskaltaa painaa. No niin, nyt tulee. Elikkä, muistatteko kymmenisen vuotta sitten, kun valokynät oli pop? Ja mä muistan silloin, kun mä vetelin sitä valokynää ympäri ämpäri näitä silmiä ja mä olin ihan kuin panda täältä alhaalta. Ja tota niin, se ei kuulemma ole enää trendikästä ja en ole niin kyllä käyttänytkään enää hetkeen. Mutta nyt mulla on täällä tätä voidetta. Ja tämä kuulemma vähän niin kuin taputellaan. Mä oon aika huono taputtelemaan, mä mieluummin niin kuin hieron. Tulikohan tota liikaa nyt tonne. Niin näin, että en mä oikein tiedä, mitä tää tekee, mutta kai se tekee vähän freessimmäksi. Ei se ainakaan kyllä silmäpusseja poista. Tuossa ne nyt on. Mutta tota, olisi ne aika vahvat tänä aamuna. Mä nimittäin just tein kuntosalitreenin. Olisiko ne siitä pullistunut? En tiedä. No joka tapauksessa siellä nyt niitä on. Mutta tota, en mä kauheasti niitä tonne vetele, ettei ne mene tonne juonteisiin. Sitten mä tykkään käyttää tämmöstä silmämeikin pohjustusainetta. Tämmönen pieni tuubi. Mikäs tän nimi on? Anastasia. Kavi osti tän mulle yksi päivä. Ja tota, tääkin on tämmöstä valkosta tosi riittävää ainetta. Ja musta tuntuu, mä oon välillä tätä tänne laittanut, niin musta tuntuu, että mun, kattokas, kuinka paljon tosta yhdestä pienestä tuli. Ja tämän idea on se, että se pitäisi sen silmämöikin kauniina koko päivän ajan. Elikkä se ei mene tonne juoteisiin ja se ei lähde lipettiin. Niin, noin paljon, että toi jää yli. Saa laittaa kyllä tosi vähän. Noin, mutta nyt niin kun pitäisi olla nämä luomet niin kun siinä kunnossa, että niitä voi ruveta työstämään. Noin. Mä laitan vielä mun kulmakarvat. Mulla on näissä semmonen, olisiko se microblending vai mikä se nimi on, semmonen niin kun tehty karvoja. Noin. Mulla ei ole kauheasti niskarvoja. Ja tota, siitä on, olisiko siitä 2,5 vuotta. Et ne on ihan hyvät. Mä niitä tosi harvoin kyllä itse värjäilen, mutta
ne on aina siistit kun värjää. Et mä käyn ne noin läpi. Mulla on tässäkin lumenen tämmönen kulmakarvakeeli. Noin. Tää on niinku parempi kuin tää. Siinä on vähän hajanaista karvaa tai hajanaista aluetta. Niin mä tapaan käyttää tätä, tää on kans vanha, niinku näitä Bodyshopin tämmöstä kulmakarvaväriä. Tää on hyvä. Ja siis tääkin on niin kauan käytetty, ei tästäkään pääse eroon, vaikka tekis mitä. Välillä mä laitan näin ja välillä en. Mutta nyt mä sain täytettyä tota aukkoa tosta. No niin, sitten lähdetään tekemään silmämeikkiä. Elikkä siis mä en oo mikään pro, vaan siis mä oon ihan niinku itse harjoitellut ja katsonut niitä videoita, yrittänyt vähän niinku miettiä, että ei meikkaisi samalla lailla kuin silloin 15-20-vuotiaana, vaan yrittäisi niinku meikata niinku aikuinen nainen. No joka tapauksessa mulla on muutamia siveltimiä ja tää on mun lemppari. Sehän on aina niin, että aina joku tuote tai joku juttu on lemppari ja haluaa käyttää sitä. Mulla on tämmönen Chanelin pensseli, kaksipäinen. Tällä mä laitan luomiväriä ja tällä mä häivyttelen. Mulla on nytten, mikäs tää nimi on? Tää on Tom Fordin. Joo, mä tykkään Tom Fordin huulikiilloista. Ne on ihan loistavia. Mä ostin niitä silloin aina Jenkeistä, siellä oli isot osastot niitä. Stokka myy Helsingissä vaan siitä Tom Fordia, mutta nyt ei siellä ole huulikiiltoja. Mä kävin just kattoos, kun mä olisin halunnut uuden, kun se loppu. Elikkä mulla on tämmönen klassinen väripaletti, ihan meikäläisen värinen. Mä en paljon väreillä ilottele tässä kasvoilla. Mun suosikki on tää vaalea. Näytetään, näette, sit on eniten käytetty. Elikkä mä pohjustan sillä nyt tän koko luomen. Tulee aika frees. Elikkä näin. Näin mä teen. Sitten jos mä haluan, en läheskään aina. Mä otan vähän tuota ruskeampaa, tuota kafelattea. Mä lykkään sitä vähän ton lörpsykän alle, tonne silmäkulman alle, vai mikä toi olisi toi nimi. Elikkä niinku yrittää saada noita silmiä vähän tuolta esille. Sinnehän voi sitten aina laittaa enempi tummaa kun on vaikka iltameikistä kysymys. Tai joskus, jos me tehdään Kavin kanssa video tai live, niin se voi olla, että mä teen vähän vahvemman meikin, koska kuvissa ja just videossa, niin siinä saa olla huomattavasti vahvempi meikki. Se ei niin kuin näytä miltään, muuten silmät on tuolla syvällä päässä. Ja sitten mä otan vähän sitä vaaleeta taas ja mä vähän yritän häivyttää tota. Mun mielestä häivyttäminen on jotenkin niin kuin hankalaa, että mä ikinä tiedän, että onko nämä niinku samalla lailla tehty, mutta enpä nyt sen kummempaa, eipä tuolla paljon ole, mutta ihan niinku, kyllähän se silmät avaa, kun sinne laittaa vähän luomiväriä. Ja sitten mä otan tämmösen laihemman pensselin, tämmösen vähän niinku vesiväripensselin. Ja päivästä taas riippuen, niin mä voin vähän laittaa sitä tuohon ruskeeseen. Ja sit mä vähän vedän tänne alaripsien tyveen, niin saa kumpi mulla nyt oli toi, niin saa noita silmiä vähän avattua, noin. Ja sit mä käytän tätä mustaa välillä, niin mä vedän silmän ja laitan sitä ihan tohon juureen, kokeillaan laittaa, noin. Sinnehän voi siis laittaa myös tämmösen nestemäisen rajauksen. Tää on hyvä tää Lancômen nestemäinen rajaus, musta. Tosi hyvä. Tää on helppo laittaa ja sit mä tykkään tästä, kun tässä on pehmonen tää pää. Et jos kovaa vetää, niin luomet vaan menee ihan ryttyyn eikä saa sitä, mutta tällä niinku saa tosi hyvin vedettyä. Tätä mä käytän välillä. Ja sitten ainakin jos mä menin johonkin, mutta tällä kun sä laitat luomiväriä, niin sä saat semmosen niinku pehmosemman. Se ei ole niin pum kova. Taas nyt. No, suht hyvä. Mä
Kokeile laittaa vähän tonne silmäkulman. Tonne. Se ehkä tekee vähän isommaksi silmän. Tai en mä tiedä. No. Meikkaaminenkin on semmoista, että se vaatii harjoittelua. Ei se ole ihan helppoa. Se on vähän niin kuin valkoinen paperi, niin kuin sä rupesit sitä niin kuin työstää ja maalaamaan. Vähän niin kuin semmoinen. Joo. No, mutta tää on ihan fine. Sitten ripsien taivutin. Mä taivutan aina mun ripset. Mulla on luonnostaan ihan pikimustat ripset ja ihan tuuheet, mutta piikkisuorat. Ja voi kun ne olisikin kaarevat vielä. Niin nyt mä taivutan ne. Näin. Mä laitan ripsen ja sit mä pumppailen varovasti. Näin. Noin. Ja toinen. Niin kattokaas, kyllä ne sieltä niinku rupee tulemaan. Sitten mä käytän ripsarina aina Lancomea. Se on oikeastaan merkki, mistä mä en niinku luovu, että mun lemppari on Lancome. Mä oon käyttänyt sieltä, siellähän tosi monta, että siis siellähän on valinnanvaraa. Mut nyt mä oon käyttänyt tämmöstä, mikähän tän nimi on? Monsieur Big. Ja tää turkoosi tarkoittaa sitä, että tää on vedenkestävä. Mut tät on kuulemma myös ei vedenkestävää. Mut mä käytän aina vedenkestävää. Mulla on nyt tosi herkät silmät. Ja ne valuu hyvin usein, niin siksi mä tykkään käyttää veden kestävää. Ja sit varsinkin kesällä, jos hikoo, niin ne ei olisi kaikki täällä. Yes. Elikkä noin. Se on tämmönen harja. Niin mä laitan nyt, niin sit mä näytän. Elikkä näin. Ja jos haluaa näyttävät ripset, niin kannattaa laittaa toinen kerros, antaa vähän kuivahtaa ja sitten vetästä vielä, niin tulee kyllä paljon parempi kuin vaan ykköskerroksella. Et jos vaan niin kuin hätäisen laittaa, niin ei tule yhtä näyttävät. Kaksi kerrosta on hyvä, mutta se ei ole kiva, jos niistä tulee kauhean klimppiset. Mä näytän pian mun kakkoskerroksen. Noin. Nyt mulla on kaksi kerrosta niissä. Ja moni sanoo, että aikuisen naisen ei pitäisi laittaa sinne alaripsiin ollenkaan tätä ripsaria. Ja mutta mä en tiedä, mä kyllä laitan, että mulla on ollut kausia, kun mä en ole laittanut, mutta sitten jotenkin se silmä tuntuu niin utuselta, että mä kyllä haluan siihen sitä vahvuutta. Mä kyllä laitan ainakin vähän tänne reuniin. Noin. Nyt itse asiassa, kun käänsin tämän oikein armottoman puolen tästä, niin joutuu kyllä vähän nyt korjailemaan tätä meikkiä. Ainakin näitä silmiä. Mutta se taisi nyt olla siinä se mun meikki. Joo, ja hei muuten, sit mä oon semmonen vinkin napannut sieltä videoista. Elikkä ne tykkää laittaa nykyään tämmöstä kiiltävää, vähän glitteriä. Näin. Mä en glitterimeikkejä käytä, mutta sormella ja tähän tähän luomen niin kuin keskikohtaan. Ja kuulemma se tekee semmoista valoa. Mä nyt laitan, mulla on tämmönen, en mä tiedä kyllä. Joo. Tuoko tää jotain ekstraa? Ehkä se tuo. Mutta tämmönen. Meikki, tää on mun
ihan normi meikki. Ja nythän se toki kesti, kun mä kerroin tässä, mutta mä teen sen semmosessa 5 minuutissa. Tosi nopsaa, mulla on selkeät rutiinit, mitä mä teen, että mulle ei aamulla mene kauheasti aikaa ja sit mä teen hiukset maksimi 5 minuutissa. Ja käyn suihkus ja jos mä pesen hiukset, niin mä oon valmis pukeutumisen kanssa semmonen vajaa 25 minuuttia. Että mä oon semmonen nopea nainen. Että tämmönen video. Ja toivottavasti tykkäsitte ja jaksoitte katsoa, tästä tuli aika pitkä. Mut kysykää, jos teillä on jotain, mä yritän vastata, mutta mä en oo mikään meikkauksen pro. Heippa!